Mä en siis tuolla oikeasti sanottuna, mä en tiedä yhtään mistä minä kyykky. Pitäis katsoa näppäimet sitten. Tämmöstä on ongelma aikaisemmin, että mä pelaan konsolilla. Niin. Mikä stealth mode? Oli alas. Look, love, sprint, reload, pause, dive. Siis mä nyt on tässä. Joo, sori, mulla mä oon ihan nyt ihan täysin jumissa, niin harmi, että se nyt kävi heti näin tämmönen omituinen kohtaus. Mä en oo pelannut konsolita aikaisemmin, niin jota replay strangers load. Eikö se on niinku miten restarttaa aikaisemman checkpointin? Sitä mä tässä etin. Editori. Oh. Galleri, tää on ihan siisti, kun toi tonne päästä. Helvete! Miten mun, miksi mun käy näin? Onks mä ampunut? Mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Sori nyt vaan, kaverit. Mä tiedän, toi keltainen on tossa. Häh? Mitä? Ei mitään. Se lataa. Painetaan nyt kaikkia nappuloita. Okei, tosta menee tuolla ja Max Paynestä toi kontrolli tuttu. Katsotaan taaksepäin. Hitto, mä oon tyhmä. Sori. Tää on kuitenkin tätä peliä ei pelannut, hän vitte niinku niin pitkä aika. Eiköhän tää nyt oo selvä. Näitä alkuongelmia aina. Tämä peli ei kuitenkaan ei oo auta niin kädestä pitäen kuitenkaan. Vaikka tää on aika helppo pelata tätä, niin ei kuitenkaan ihan kaikkea kerro. Jaa, tämähän alkoi hienosti. Tätä kuitenkin siisti pelata, kun tää ei pätki yhtä. Eikä maskin pois. Onks mun auto aina? Sopii kyllä. Tykkään pelaa tällä tyypillä mieluummin. Ei vai. Miettiin, mun pitää osas käyttää tätä suojautussysteemi paremmin. Jos lukittautuu tähän. Näin on mikä hyvä FPS-peleissä, vaikka mä oon niitä aikaisemmin pelannutkin paljon. Vähän johtuu tässä nyt omaa PS-ympäristöstä ja ohjaan ihan erilainen kuin Xboxissa. Vaatii totuttelu. Oh,
Okei, pitääkään oppii muistaa toi suoja. Nappi. Mentiin. Vielä niitä tulee. Mennään nyt vaan. Tästä auto. Juu juu. Jääkö mä saan ajaa? Vä. Ihan erilainen graffa, kun mä oon tottunut. Puole siihen. Aiku nopea tempon. Tieto on aina ollut vähän tämmösi. Tää en tiiä. Saa nähty läpi GTA 6 koska. Okei, tästä... Tästäkin kaasuttaa, juu. Selvä. Tää alku ihan simppeli. Niinkin pitäis olla. No, mä luulen kyllä, että ne huomastuu nyt. Hyhy. Näin on mikään hyvä kuski. Oho. Onks mä väärää suuntaa vai? Joo. Pitäis olla vähän enemmän hereillä. Joo. Mä en tiedä, onks mun koskaan ennen käynyt ja alkuintrossa, että... Tää GTA 5 on silleen siisti, että tässä on tää välitsekpointti. Muissa GTA:ssa tää ei oo. No GTA 4 lisäosassa se näkö käyttää sitä ekaa kertaa. Niitä olisi pitänyt keksiä se systeemi aikaisemmin. Okei, näin. Noin ton kohan ne olisi pitänyt tehdä. Okei, nyt mä käännyin toinen, vaikka mä tiesin. Tiesin, se oli vahinko. Noniin. Yritetään nyt. Tästä. Eikö oikee toi X on nyt käsijarru. Selvä. Juu, totta kai. Kosi komeen näköinen. Rätillekään nyt huonosti. Niin hyvin, että sä kuolet. Tosi fine. Tässä nää kavereita, mutta Michael ei tolle... Mikäli tämän tyypin nimi nyt olikaan, niin nää on aika riidoista jälkeen. On tässä näitä kavereita vielä, mutta... Nää kokee... Frankston nimi oli, niin nää tapaa myöhemmin, niin... Ei oo välit enää kunnossa. Silleen harmillista. Kaikki meni pieleen, sit nää erkana ja... Sit tää luulee, että tääkin tyyppi kuoli, vaikka tää ei oo mitään kuollut. Ja sit tää... Michael otti ihan omaa elämääni, että tää on sitä katkeroittunut sille. Mä ihan ihan varma tiedä, miten tää tarina menee. Tää on jotain akuntrolli tässä. Ihme sekoilu. Tää on tosi mukava pelaa nyt, kun tää menee smoothisti tää peli systeemin mukana ainakin. Mun oma pelityyli on sit ihan niin ja näin. Mut sit ei lasketa tähän kokoonpano suoritukseen. En tiedä, pitäisikö alkaa käyttää webcamia jossain vaiheessa, katsotaan nyt.
Ja nyt se en ole mikään fani sen asiankaan, mutta voidaan miettiä. Tähän on jäänyt breikki tehdä, ne saa aika pitkät välivideot. Meidän WC-tauolle, mä oon takaisin ennen kuin tää välivideo loppuu kyllä, että be right back. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. Okay, I'm back. And siis tein nää psykologisessiot kanssa tässä pelissä. Ja tää Michaelilla on semmonen ongelma. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right. Fucking here. The end of the road. The big house of useless kid. And I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked, isn't it? Fucking fuck. Let it all out. I think I just did. Mitä helvetin kallis lääkäri ja lyhkäiset sessiot. I guess. Joo. No, en minäkään oikein. A sense of overriding futility is a vital part of the process. Mitä ostaa he oikeasti paremmat headsetit? Tää on tosi surkea, mikä mulla on nykyään. Tääkin tekee hommansa, tää on vähän epämukava. Tää setuppi ei vähän panostu. Tää olisi oikeasti pitänyt ostaa tää peli ja PS4 suoraan, eikä sekoilla tietokoneenko. Mä oon sen oppinut raskaamman kautta, että tää peli toimii oikeastaan konsoleilla paljon paremmin. Ja tää mun olisi parhaiten suunniteltu PS4. Mä raveasin ja kituuttelin tietokoneen kanssa pitkään ja huomasin, että siitä ei tullut yhtään mitään. Sonyin peli, Rockstar, niin sanotaan, että Pleikkari 4 on oikeastaan ainoa. Kolmonen, nelonen paras kokoonpano platformi tällä. Ja tää oikeastaan alkuintro on vieläkin. Tää on aika pitkä alkuintro. Mä en vieläkään voi sekkailla vapaasti. No, homie, I cannot. Man, would you come on? Actually, yeah. That house right there. The yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Mä huomasin, että mun pleikkari nelosessa oli kahden päivän demoversio kokeiluoikeus ilmanen PlayStation Plussa, niin pystyn laittamaan näitä alennukset sinne ja ilmeisesti pelaan monin pelejä. En tiedä, voiko käyttää PlayStation Plussa noita ilmaispeli-ominaisuuksia, mutta jotain pystyy tekemään kahden päivän aikana. Joo. Se aika raksuttaa Ako tänään, niin en mä tiedä, osaanko mä hyödyntää sitä, mutta semmonen mulla kuitenkin on nyt vähän aika. Fool. Niköö.
Ei saa sanoa äänsanansa ruma. Nikö, se tulikin. Se varmaan näiltä tyypätä keksit. Et pöllitään heti auto. Se voi päättää kummaa ottaa. Mä otan punaisen auton, koska punainen on hieno. No niin, mentiin. Nikö. Tossa tykkää toistaa tota Nikö lausetta oikein urakalla. Mä unohdin muuten yhden jutun, mikä on ihan hyvä muistaa tää sekunnan. Ei musiikkia niin raitaa, jos kuvataan YouTubea, koska sit se on mun loppu kyllä. Hyvä, että mä tajusin sen nyt, eikä musiikit pois. Sori. Hyvä, että mä huomasin se. Mulla ei varaa saada varoituksia enää. Mä en halua tää video mun kanavan loppu. En todellakaan. Tää ääni kuuluu ohjaamista ihan uutta. Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. Mä en oo tätä peliä pelannut sitä PS4:llä aikaisemmin koskaan, niin tää ohjaaja tuntuu tosi vieraalta. Mä oon tottunut se Xboxin ohjaimeen paljon enemmän. Se tuntuu luonnollis, että PS4-ohjaan ei tunnu, mutta... Tai tähän tottu. Aikana. Tietenkin tän pelinkään tulee ollut paljon ongelmia tähän PS4-sen kontrollin takia. Mutta nää on aluks... Onneks nää alkupään tehtävät on aika helppoja, mutta sitten kun tulee niin tarkkuu... Vaativia tehtäviä, niin mä oon pakko keksiä joku ratkaisu niihin. Mä en muista, että tässä achievementin, kun ei osu näihin. Ai niin, siinä se meni. Toi yksi tyyppi, mä oon saanut saavutuksen mun tietääkseni, jos osu kehenkään. Ihan sama. Mä voin aina replaytetä uudelleen. En mä varmaan voi, voiko se alkuintro replaytä, mutta kaikki muut on. Voi, sori. Ei oo hauskaa, jos tommonen tapahtuis oikeassa elämässä. Et mopo kuski väännetä. Aika moni sanat GTA 4 mekanismit oli parempi kuin tässä vitosessa, mutta en tiedä. Pitääks kaikkien vertailla nyt niin paljon. Aika huonoa pelailua, mutta... No niin todellakin. Yritetään nyt kuitenkin. Toi tyyppi ei silleen mua pakko yritä mennä vaan, mutta täällä pysyis sen perässä. Tää auto on paskanut oikein hienosti. Mä oon myös huomannut, että YouTube ei saa kuvata niitä strippiklub-sessiovideoita siitä, niin mä sain varoituksen. Ei ole varmaan monella vaikka arvata, että ne varoitukset tuli just tässä GTA-vitosesta. Joo, niin kävi. Että ei saa musiikkia ja sitten niitä strippivideoita, niin ne kolme ei oo. En itse oo yhtään samaa mieltä, mutta YouTuben ekspertit niin sanoo, niin... Ei sille paljon mitään sitten voi. I'm gonna make a withdrawal, homie. Ja kun ne on tehnyt ne vastavalitukset niin mahdottoman hankaliksi, niin en mä sit viitti alkaa väittää vastaan. Pakko alistu. Mä vähän rikoin tätä autoa. Nyt tulee kytät. Nyt tulee kytät. Oi. Mä oon rikkonut tää auto ihan totaalisesti. Kunnon kaveri. Nyt paetaan heti poliisi, tää alkaa ihan mukavasti. Tää on ihan silleen simppeli, kun mä löydän...
reitti, niin... Oikea reitti, niin sitten ei mikään ongelma. Mä en tiedä, onko mun pakko edes olla tässä autossa juurikaan. En tiedä, tässä nyt renkatoihin. Moottori siellä, kun pääsee, no niin. No nyt on rekko. No niin, nyt niin näyttää paraa. Hyvältä. Löytettiin moottorit ja... Saatiin tämmönen hieno stunttikin tähän. No. Edetään oikein pitkäks. Hieno laskeutuminen. No. En tiedä, että stuntti menee pieleen, mutta... Me ollaan vastakkaisessa liikenteessä. Voinko mä päästä pois täältä? Toiselle kaistalle. Oh, miten tää buka? Vois se edestä tää taukki. Ehkä nyt mä ajattelin vaan tätä tietä nyt eteenpäin niin pitkään, kun reitti on selvä. Tää on mun paras taktiikka. Tää sitten mennä merelle, mutta... Okei, no nyt... Tulee. Okei, nyt mä oon ehkä kriitin ulkopuolella. Nyt mulla on tilaisuus. Seurataan minimappeja ikään kunnolla. Nyt mä luulen, että mä oon clear. Koodiahan ei käytellä. En tiedä, onko se siis koodi tässä konsoliversiossa. Luulet, mä oon kyllä ok nyt. Jep. Näin on. No niin, nyt me ollaan aika clear tän alkuun. Pääsäks mä tästä yli? Mä haluun tästä yli! Eiks mä nyt jumli? Aha. Näin on. Niin tää alkuintro nyt oli tässä. Nyt ei vaan jätä kotiin. Nää kaikki poliisien... Sitä eroon pääseminen ei todellakaan näin helppo. Musta tuntuu, että tää oli eka kohta, se oli aika skriptattu. Tässä alkumusiikinkin skriptattu, mutta te ette vaan kuule sitä, koska... YouTube. Tää on todella epätyylipuhdasta, mutta... Tää nyt on mun pelityylini. Tää tässä varmaan paranee ajan mitta. Tää auto on kyllä aika rikki. Ihme, että se renkaat hajonnut vielä. No. Nyt tää tiedä, miksi mä menin vastapääsellä kaistalla. Yritetään nyt pysy. Oikealla kaistalla. Mielestäni ei kovin pitkä matka. Okei, tänne. Vaikka tää paikka on niinku... GTA niinku San Andreasin kaupunki Los Santos. Tää on muutama katu tuttuja siitä pelistä. Mä oon vähän säilytellyt niitä vanhoja alueita. Tää alkuintro alkaa purkissa pikkuhiljaa. Mulla on kyllä noin puoli tuntia, 20 minuuttia aikaa vielä. Tääks riplapi on muista, että se on tässä aika... Eikö ääni tai tää auto? Ehkä ei se ollutkaan, mutta tää tyyppi asuu riplapin lähellä, sen mä muistan. Niin tää oli tää autokauppatyyppi, josta tekee alkutöitä. On kai mä vähän rikkonut tätä autoa. Vähän kärsin. What's up, fool? No, I'm not calling nobody in there. Tuttu tyyppi.
That's not cool, man. I don't Nika. See you fucking right. You better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multicultural. That I could not have said better myself. Tämä ikään kuin tästä pelistä, vaikka vanha tämä Akaki on. I don't think that he is man enough for a car like this. Hieno Vladimir aksentti sulla tyyppi. Autokauppiel. That's a real man's car. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue. Money isn't an issue. Joo, ei oo ongelma raha. Look, man, I gotta go. Hey, Samuel, I'm out. I'm out. Joo. Tää on siisti peli. Tropi. Nyt on tyyppien puhetta voisi jäädä kuuntelemaan, mutta ei. Toivottavasti sua ei haittaa, että mä oon rikkonut tää auto. Tää on ihan ok, vähän pintamaalia ja tulee se leffa mieleen, kun puhallettu 60 sekunnissa. Sekin romutti se auton täysiä, kun vähän selittelee siinä. Niin eikä tykännyt. Onks tää mun auto vai? Jep. Nyt ei ihan easy biisisti kotiin vaan. Mitä hätää. Niin nää kaikilla kolmella hahmolla on oma henkilökohtainen auto, niin mikä tää tyyppi on mun kyydis näkyy. Siinä skillit. Juu, ne kehittyy kyllä ajan mitta. She more like obsessed with sex, nigga. Nah, man, for the reason, that's exactly how I like my women. En tiedä, lopetaks mä heti tää alkuintron jälkeen vai säädetääks jotain randomia vähän aikaa. Varmaan. Ja tää alkuintro kuitenkin loppuu nyt kun mä pääsen tonne. No ja sit tää peli alkaa niinku, tää ei oo alkuintro enää. Tässä kestää aikaa, että alkaa varsinaisesti GTA 4 hako ja se asiakaan hitaasti. Tää peli vissiin lämpenee vähän nopeammin, mutta... Alkuintro on aika skriptattu, mutta onneksi tää loppuu nyt, tää skriptiosuus. Mihin mä yritän parkkeerata tää auto? Oliko se väärä piha? Okei, tässä on koti. Autotalli on joka GTA:ssa. Oi. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me cause I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee ass hair. Tää tyyppi pitää järjestää kunnon kuteet. Nigga. What? Okei, voi käyttää partoriin näkyy heti alkuun. Nää hulluja nää GTA TV-lähetykset, jos niitä alkaa kattella. Fuck you. Okei, eikä GTA Vitosen alkuintro oli tässä. Mulla on noin 20 minuuttia aikaa vielä jopa. Niin. Noin puoli tuntia meni tähän alkuintro. Wasted. Okei. Missiin pääset sä? Se oli ensimmäinen niinku alkuintro-osuus. On tää aika limitaarista tässä alussa muutenkin kuin tää yksi hahmo aluksessa, mutta... Alkuintro loppu tohon kuitenkin. Et tavallaan ollaan, voidaan seikkailla nyt vapaasti. Vaikka tässä ei hirveesti oikein olekaan mitään. Kuten näette. Nää Santa Atreasissa tuttuja elementtejä säytetty tähän, ei mulla mitään. Kattokaa kuitenkin kuinka paljon yksityiskohtia tässä. PC:llä on se hieno, kun tässä on niinku first person viewin, mutta se on vaan tietokoneella. Muissa alustoilla se ei ole mahdollista, että se on tietokone yksi oikeus.
Tää on tähän komea kuitenkin. Hirveän hieno kämppä ja kaikki. Näissä ei vaan hirveästi voi tehdä oikein mitään. Näissä on muutama vakio. Health packia löytyy ja sit voi jääkaapille mennä juomaan kaljoa, joka sä kytät sit perää kaikki. Samaa nestettäkin tämäkin nyt. Katsotaan vähän lisää. Myöhemmin voi poittaa heinää ja katsoa tuolla TVtä vähän mukavemmin, kun tämä häipyy tai hommaa oman TVn. Kluk, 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 hyvä on. Hei, nyt alkaa vähän tuntuma. On hauskaa. Nyt ollaan humalassa. Niin, nyt mennään kratti. Eikä näitä tehdä, mä oon ajokorttin menettänyt hyllylle kaksi kertaa tän takia, niin se on vieläkin hyllyllä. Kyllä mä saan sen takaisin ja mitään. No mitä tää hullua TV-ohjelma. Pitäisikö mun vaan lopettaa tää sessio, mukin alkaa aiheet vähän loppuun. Tää on alkuintro lähinnä ja silleen joo. Okei, nyt mulla on taas selvimpää. Joo. Tässä nyt tuli vähän lyhkäsempi, mutta ei se haittaa. Kyllä tässä saatiin vajaa 40 minuuttia. Ja tää on tallennuspiste, tää sänky. Tässä on myös autosave varma. Joo. Joo, päätetään tähän nyt ja katsotaan mitä tehdään seuraavaksi. Tää nyt oli tällainen ja katsotaan miten GTA 5 pelailu jatkuu sit myöhemmin. Että sillä lailla. Minä heräsin. Katsotaan vielä, onko se M tuo. On se varmaan vielä. Tai tosiaan ankeet pelata. Kun ei saa kuunnella musiikkia.